Tervetuloa kanavalle taas pitkästä aikaa, tai no en tiedä onko niin pitkä aika, mutta on tästä jotain aikaa mennyt, mutta hei, taas on kyse näyttelemisestä ja mulla on tietysti näyttelijä Petteri Kallonen täällä paikalla. Morjesta Petteri. Are you listening? Damn. Tuntuu oudolta, että sanotaan näyttelijä Petteri Kallonen, mutta en tiedä, kai sitä sitten jonkinnäköistä olla, mutta kiitos paljon Esko, että otit mut vieraaksi jälleen. Kyllä, <tä> kyllä, sut voi sanoa, siis sä oot ollut nyt kahdessa produktiossa mukana ja nyt kesällä sä oot sitten uudessa produktiossa, eli kesäteatterissa. Pystyisitkö sä kertomaan vähän sen, että mistä, ja niin kuinka paljon sä saat sanoa yleensä siitä jotain, vaan onko se, niin kuin, ei, ei se ei ole tämä on mainostamista, mutta ettei siellä ole kiellettyä, että mitä ei saa sanoa. Öö, ei, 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 varmaan juurikaan, ei ole erikseen hirveästi aika sanottu, mutta siis tota, tosiaan jotkut ihmiset tietää, tai suurin osa suomalaista pitäisi mun mielestä tietää kolme henkilöä, Spede, öö, Simo ja Vesku, ja he ovat kolme semmoista suurta legendaa Suomessa, ja he ovat koomikoita mun mielestä, enimmäkseen he tekevät komediaa, komediaan liittyviä tai tekivät komediaan liittyviä elokuvia ja sketsejä, ja he tekivät yhden sellaisen elokuvan kuin Pikkupojat. Ja tota, se on vuonna 86 tehty elokuva, ja nyt Salon provinssiteatteri tekee tulevana kesänä 2023 kesäteatterin siitä äh, Matilda Daalissa 25 näytöstä, ja mä olen onnistunut saamaan itselleni roolin, roolin siitä tota, pikkupojat teatterista ja se menee täsmälleen, miten eh, niin tämä alkuperäinen elokuvakin menee, mitä tulee näihin puherooleihin ja kaikki näin. Ja mun hahmo löytyy tuolta Eskon takata, eli se on Jäpälä, Jäpälä joka, on, joka on entinen, a, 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 tai no, entinen... entinen mutta armeijan upseeri kolmannessa polvessa. Okay, heidän, joo, heidän, hyvä. perheessä, heidän perheessä on kaikki tip-top ja ovat, se on aika tarkka, mitä siellä mennään. Ja se on koomista ja komediaa täynnä. Onko, tota, sulla jo niin kuin, näitä vuorosanoja niin ylhäältä Joo. muistissa? Ja tota, sä katsonut sitä elokuvaa nyt sillä silmällä, että hei, tuommoisen mä esitän? Joo, mä oon saanut, sain viime viikolla käsikirjoituksen ja siinä on kaikki puhereplat ja kaikki näin ja elokuvankin olen kattonut. YouTubesta ja kiinnittänyt niihin omiin kohtauksiin huomioon ja on varsinkin tämä Jäpälän, Jäpälän kohtauksia. Tämä on todella mehukas, vastuullinen ja iso rooli ja mua oikeasti jännittää tosi paljon. No, <laughs> niin, Koska niin, tässä no. kieltämättä hypätään mun lapsuusajan, niin ketä mä olen katsonut pienenä, niin periaatteessa teatterivuorossa sen saappaisin, sen kehittämän hahmon ja esittämän hahmon niin tämä, tämä, tämä on aika jännä. Just joo. Ei siitä ole vielä siis mainoksia ollut, ollut tuota, äh, provinssiteatterin puolelta. On, no, äh, tota, Salon, Salon tapahtumat, Visit Salo. Okay. Äh, visit salo siellä on ihan ilmoitus, pikkupojat ja näyttelijät, ketä siihen kuuluu. Ja vähän alustava tieto, että mistä on kyse siinä. Ja lippu.fi, siellä on liput myynnissä jo. Ei muuten, mä laitan tuohon johonkin kohtaan, sopivaan kohtaan, niin tota, Nämä no. tuota, kuvat siitä, että mistä no. on kysymys, ja, ja tuota, myöskin noista alkuperäisestä ää, Speden elokuvasta, eli tuota, tuossa Spede Team OY ja pikkupojat, niin no, siellä no. on mulla tuossa toi toi elokuvan juliste. Muistatko tuota, muuten, no. Esko, ihan nopeasti, me no. tehtiin joskus sun kanssa mun kanavalle video, missä me juteltiin Spedestä ja Veskusta? Öö, nyt en ihan häkkiseltä. Mä musta... muistan. Aika. Niin en olisi välttämättä silloin uskonut, että niin kuin, miten tämä ympyrä taas jotenkin... Niin kuin... Sulkeutuu, kyllä. <laughs> Sulkeutuu. Joo, kyllä, kyllä. Mitä muuta kuin sulla on se jännittäminen siinä. Mä, mä tiedän, että, että, kun sä pääset siihen ensimmäiseen niin kun esitykseen, siis semmoiseen kenraaliharjoitukseen ilman välttämättä yleisöä ja niihin harjoituksiin, niin sen jälkeen se rupeaa menemään rutiinilla. Se eka esitys varmaan tulee olemaan jännittävää ja noin poispäin, mutta tota, mä luulen, että ne vuorosanat ja ne, ne, muut näyttelijät, niin ne kantaa sut sitten eteenpäin siitä, siitä ja tota, se menee vallan hyvin se homma, näin mä uskon. Tämä on hauska, mä en ole ikinä ollut edes katsomassa teatteria. Okei, okay, joo. Mä olen ollut siellä. <laughs> mä olin siellä katsomassa tota, tankkitäyteen. Joo, mutta no, se se, sehän on hauska, miten ihmiset on niinku, niinku humorisesti, mä oon pystynyt tekemään tästä humoriikan jutun ja vitsin, että niinku, mä käyn teatteritaiteen kursseja, ja nyt mä oon pääsemässä ensi kesänä provinssin teatterin pikkupoiki ja provinssihan on ammatillinen niinku, teatteriorganisaatio, niin voin niinku sanoa, että mä en ole ikinä käynyt katsomassa teatteria. Okay. <laughs> Se on jotenkin huvittavaa, Se... niin kuin vielä, että miten tuommoinen voi olla mahdollista. Okei, okay, joo. Tämä on aika hurja. Tuossa tota, sanotaan, tuossa elokuvan äh, esitteessä sanotaan, tuolla äh, Wikipediassa sanotaan, että äh, vesa Vesamatti Loiris, Pasanen ja Simo Salminen esiintyvät kaksoisrooleissa. Esittävät 6-5-4-vuotiaita pikkupoikia, upseereita, poikien isää ja keksiä. Onko sulla äh, tiedossa, että onko sulla useampia rooleja kuin, kuin tämä upseerijuttu? juttu? Mm, mahdollisesti, mutta upseeri on ainakin se, mikä on, mutta öö, riippuu ohjeesta ja talveaikaa tullaan viisamaksi mutta mahdollisesti. Okei, joo, selvä. Tämä nyt on ainakin se varma. Joo, siis siinä tuossa lukee semmoisena lyhkäisenä näyttelijöistä, niin Vesku on make kautta upseeri jäpäällä ja Simo on ö, väke kautta keksiä yskänen ja Spede on kake kautta johtaja Huuko Röökstrand. Nämä varmaan nämä tittelitkin on ilman muuta samat. Siellä on, Joo, no. ja kannattaa mennä tuonne hei, Visit Salo, Visit joo. Salo Kannattaa mennä katsoa, koska siellä näkyy, ketä ohjaa lavastus ja ketä on, niin kuin, ketä on rooleissa. Joo, tota, sanoitko sä, että, että teitä oli seitsemän vai montako teitä oli näyttelijä? Mun mielestä teitä on 9-10. Aha, joo, tässä, tässä tuota, lukee, että 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13 on niin kuin kaiken kaikkiaan. Siellä on sitten Ere Kokkosta ja Heikkikin. Niin, joo. joo totta kai. Tämä niin. ei ole ihan varmaa tietoa, mutta tuota, niin. ainakin tällä hetkellä nimi niin joo, on joo, joo, kyllä, kyllä. Hei, tämä on hieno juttu, tämä on aivan loistava juttu. Ja, ja tota, mä jossain vaiheessa sekoitin, kun sä tuolla, jos ö, somessa joku katsoo mun kommentteja, niin niin mä luulin koko ajan, että sä oot menossa sinne, sinne Perniön tota, äh, tänne, mikä tämä toinen Perniön paikka, siis Kirakan teatteri. Niin, joo. Ja no, tässä, nyt, nyt, on, nyt, on, tullut semmoinen, että näissä asioissa voi suunnitelmat ja tilanteet muuttuu ja niihin ei aina voi, voi mitään ja välillä pitää ajatella sitten niinku ehkä pitemmältä tähtäimeltä, että mikä on se itselleen se kuitenkin se parempi juttu. Kyllä, kyllä, joo. ei, joo, eihän kahteen paikkaan pysty ei. käytännössä menemään millään kukaan. Ei, ja meillä on tosiaan niin sanoin, 25 näytöstä, ja ensi näytös on 30. kesäkuuta, ja viimeinen on 13. elokuuta, eli heinäkuu on kyllä... Suosittelen tulemaan katsomaan. Tulkaa katsomaan. <laughs> kyllä, kyllä, joo. Joo, mä itse toivottavasti asun siinä vaiheessa, ainakin loppuvaiheessa siellä niin paimiossa, mutta että tata, mm. ei hieno homma. Mä oon vilpittömästi iloinen sun puolesta. Ja tota, tähän voisi laittaa, mutta ei nyt laiteta kuitenkaan ne jotain meidän puolentoista vuoden takaisia juttuja, näitä haaveita ja muita semmoisia. Niin ei, ei nyt laiteta sitä ei. tähän. Ja me ollaan niitä muisteluja tehty jonkin verran jo. Niin tuota, mutta äh, sillä tavalla, että tätä, siis tämän podcastin YouTube tekemisen, YouTube-tekemisen kautta äh, salattujen eläimien äh, ihmisten tai näyttelijöiden haastattelun kautta salattuihin eläimiin äh, ja sitten tähän Rantavaariin ja sitä kautta tuohon näyttelmään ja sitten vielä opiskelemaan näyttelemistä, Aivan loistava juttu. Hei. Kyllä alkaa tuntua vissiin ihan niin kuin omalta, tai sinusta vissiin, kyllä tuntuu omalta, ja sen pystyy niin kuin nyt myöntämään, ja saat, niin kuin virallisesti ensimmäinen, ketä on mua kutsunut, näyttelijä Petteri Kalonen, tälle virallisesti, että, että se tuntuu todella oudolta, että niin kuin just sanoin, niin ei joku vuosi sitten, niin en minä olisi mä hetken suhteen. aikaa, kun mä katson tuota kameraa ja mä en aina näe sinua tuossa noin, niin tota, mä ajattelin, että se oli siinä ja siinä, että se sitten sanoa, että en mä mikään näyttelijä ole. Ja sitten tajusit, että hetkinen, oikeasti olenhan mä näyttelijä. <laughs> joo, ja, joo ja se on hyvä, mitä saat oot sanonut Esko, että tuommoinen hattu, kun sun takana on tuolla herralla päässä pienet viikset, niin olisiko se vähän kuin peili kattos? Ai ja, okay. ei joo. nyt sentä. Ei, ei, Eikö ei ei siinä on semmoisia tiettyjä elementtejä, jotka, joka, mä en tiedä mikä siinä oli, Silloin kun mä ensimmäisen kerran, kun sä pistit tuon kuvan, ja, ja mä katoin sitä, ja mä löysin sieltä, niin kuin, miten mä nyt sen sanon, mulla on vaikea sitä sanoa, mutta silloin, niin kuin, tuohon veskun niin taustaa ja sinne sisälle tuohon hahmoon ja muuta tämmöistä, niin mä löysin sieltä jotain sinua saman tien. Sellaisen pienen pilkahduksen ja mun mielestä se on ihan loistava juttu. Toi on hienoa kuulla. Toivottavasti todella niin kuin jopa otettu tuommoisista asioista, koska ei, mä, esimerkiksi henkilökohtaisesti minä en niin kuin sitä näe. Että, että, jos joku sen näkee, niin se on sitten totta kai joku toinen ihminen, jos sellaista pientä siellä on. Mutta siis se on hyvä homma sinänsä sitten, että, että jos se näin on. Mutta tosiaan niin tämä on mun mielestä tosi hieno, tämä prokkis mun mielestä just se, että tehdään täysin niin kunnioittaa just noiden kolmikon muistoja. On niin kuin mulle iso kunnia olla mukana tekemässä tätä asiaa ja se on ihan käsittämätöntä. Joo, uskon, uskon, uskon sen, sen, tuolla kännykässä jotain viestejäkin kulki tuossa, mutta tuota, mm. joo, siis oikeasti öö, tämä oli tämmöinen pieni pläjäys tähän ja laitan linkkiä tänne alle myöskin noihin lippu.fiihin ja sinne teatteri teatteriprovinssiin ja, ja tuota, suosittelen, että menkää ihmeessä katsomaan mä yritän pyrkiä, mulla on Vähän tiukat paikat siihen aikaan, mutta tuota, yritän päästä vähintäänkin Paimiosta sitten käymään. Niin, käymään. kyllä siinä niitä päiviä on. On niitä päiviä ja 25 näytöstä on melkomoinen määrä. Ja mä luulen, että silloin kun sulla on viisi näytöstä mennyt, niin sen jälkeen se menee kuin vettä vaan ja sitten tulee niiden, niiden muiden vuorosanojen kautta, niin sä niin kun sisäistät sen homman Joo. Ni, niinhän sitä sanotaan ihan nopeasti. Sanotaan näin, että... Ensinäytös ei välttämättä ole se paras, eikä se viimeisin siellä, vaan siinä keskellä Joo. tai alkuvaiheessa, joku kymmenes Kymmen. näytöstä tai joku tuommoinen. Joo, mä, mä uskon tähän samaan, että ensimmäisessä tietysti tulee semmoisia tahattomia komikoita ja muita, toivotaan, että ei no. käy sillä tavalla kuin sen tankkitäyteen kanssa, että mikit hajos ja ja ah, ne, on, ne on aika kurjaa, sieltä jouduttiin tekemään kaiken maailman operaatioita väliin ja muuta tämmöistä. Hei muuten, niin sitten ne jotka lähtee sinne, niin siellä, siellä tuota, kannattaa varata sieltä kahvilasta, niin, tai, ja, ja, jos ei varaa, niin ainakin siellä on sellainen paikka, että voi sitten käydä kahvilla siinä taustalla ja se, se miljö on aivan uskomattoman hieno. Kaiken Onko siitä kaiken. jotain kuvaa? Mä en edes tiedä, miltä se paikka näyttää. Joo, mä laitan tähän kuvia. Mä, <laughs> mä, mä en edes tämän. tiedä, mihin mä oon mennyt. <laughs> joo, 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 <laughs> tota, se on lähellä rantaa eli se on siinä, kun on rannassa näitä kaikenlaisia juttuja. Siinä on ne laiturit, se iso ravintola siellä kauempana, lähempänä merta tai joo, rannassa tullut. ihan ja sitten on kahvila ja useita pikkukahviloita, puoteja, kaikenlaisia puoteja, ne on todella, todella mukavia, semmoista käsityöläisjuttua täynnä, eihän kaikkea pidä, kaikesta tarvitse mennä niin ostamaan, mutta, mutta, kannattaa varata pikkusen rahaa, että siellä saattaa lipsahtaa ostopuolelle kyllä helposti. Ja tuota, nämä kuppilat ja kahvilat, nämä on ihan, ihan kerta kaikkiaan mukavia. Että mä, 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 mä tuota, suunnittelen taas, että lähettäisiin vaimon kanssa tonne sinne ainakin sen ravintolassa käymään niin kuin eri aikana siellä, siellä ää, merenrannalla. Se on, se on tota, ihan kiva paikka. Joo, onko se on Ruukin Grove? Öö, se jos sen niminen kai. Mä en muista nyt sen nimeä tohon, mutta mä voin panna linkit niistä no kaikista tähän alle. Ja no. tuota, tai kaikista, en mä nyt kaikkia niitä puoteja, mutta tuota, Laita lippu.fi ainakin se Ja, sitten tuota, provinsin, provinsin yhteistiedot, niin niin tuota, kurkatkaapa ja katsotaan ja palataan näihin. Tähän loppuun mä haluan vielä ihan nopeasti kertoa, että mikä se on se tausta, jos jengi haluaa tietää, että mistä tämä kertoo. Tämä on ihan nopea... Eli näytelmässä veljes kolmikko makee kakee aikansa kesämökillä raastain äitinsä hermoja isin käydessä kesälomallakin töissä sadan kilometrin päässä. Lisäksi pikkupojat kisailevat, kuka heistä on saanut eniten juttuja rosikseen naapureiden upseriäpälän sekä keksiä yskäsen kustannuksella. Pertti Spede Pasanen alkuperäistarinaan perustuva näytelmä on kunnianosoitus Peden, Simon ja Veskun koomikkoyhteistyöllä. Okei, okay, joo. Onko siinä oikeasti nämä pikkupojat sitten, vai kun siellä nämä aikuiset esitti tätä pikkupoikaa, niin, niin tuota, onko siinä pieniä poikia vai onko aikuisia? Jotka... Aikuisia. Okei, okay, aikuisia, joo. Aikuisia. Ja aika vaikea se olisi neljänvuotias tai viisivuotias tai kuusivuotias saada niin kuin, niin kuin tota, noin, toi näyttelemään oikeasti ja, ja, noin poispäin. Ja siellä on Riitta Väisänenkin ollut, joka oli näissä Näissä muissa, Kyllä. Niin on tämmöinen paikka. Hannele siinä. Lauria. Joo, Hannele Lauria, Marja Korhonen ja joo. Tatu Silvoa ja Marita Nordberg. Kyllä. Kaikkia tämmöisiä näitä. Tota, tämä on kunnia tehtävä kuule. Kyllä, joo. Mites tuota, kuka on sun vaimo siellä sitten? Mä luulen, että se on tämä Marita. Marita? Mä luulen, että se on hän. Siis Marita Nordberg vai? Niin, Marita Nurberi. Niin, niin siiskin niin, hän joo, nyt mutta. Sinä, on, mutta... Niin, niin, mutta kuka sen näytteli? on? No, okei. Se, se Ei, mutta mä en tiedä, hei, me, me, tota, me kokoonnutaan ensimmäistä kertaa, me ollaan nähty jo toisinaan. Okay. Me näin tammikuussa, me tiedetään paljon paremmin asioita. Okei, okay, joo, selvä. Hei, sitten kun te olette tavannut, niin teemme uuden, uuden tota, pätkän tästä näin ja, ja palataan näihin asioihin. Kiitos oikein paljon, että pääsit tulemaan, näyttelijä Tietysti. Petteri Kallonen. Niin, tätä pitäisi opetella. Ota se kehu vastaan. Ota Kyllä. se kiitos vastaan. Pitäisi, niin kuin, mun ei pitäisi pyörittää päätäni niin ei, ei. vaan se, se pitäisi ottaa se vastaan. Niin kuin, sä, opetella. Sä, tulet, sä tulet tähän törmäämään monta kertaa vielä. Ja tuota, sit sun täytyy vain ottaa semmoinen lakoninen tai semmoinen, että joo, kiitoksia paljon, kiitos oikein hyvä juttu. Joo, en ei, mielestäni Ei, ei kun, joo, oikeasti, joo, joo, kiitos, kiitos. Ei, kyllä se täytyy, se täytyy, eikä se ole mitään, asia on näin ja sitten se on näin. Niin, se on näin, mutta näin, kiitoksia, pistäkää kanavaa tilaukseen, niin ja käykääpä katsomassa, Petterillä on oma kanava. Joo. Erilaisia asioihin liittyen ja, ja tuota, Palataan näihin juttuihin sitten viimeistään tammikuussa, niin kuin tältä osin ainakin. Kyllä. Kiitos. Moi. Kiitoksia. Moi.